Huomaatse muuneksi nomaatsek Inuktitut Hotenina Sisavut Schools. Kuitsim kauinkin kaatse muinkin vaimea kaatse, että en pitää manekuta. Kihtsikin vaikikaksi nomaatke oma Inuktitut Nipiksuunnan. Sampuu kahkioksi nomaatsekin, miehtä makumiksi nomaatsekin Inuktitut. Samohtse eks kehtahki kihtsikiivoi. Kaas ohtse peuhitta maagi, mistä homma kihtsikiivoi kaks kehtamankin piiksuun. Samohtse uuteen ikään ihkatti kehtee uini, ka mihtaa teinen mega japsis ahpuunist ohtamane apuukki piiksuine. Ahpuegai heuhitta maagi maana. Ahpuegai ehkas kehtain ka piiksuin. Ewan anma kahpu apsis kanst ohtaman, mistä hamaga uiteuun. Nia kaken pesihit sahog ogiks no magana ka piks kuitsik puhuite muine stoppuko ks no matu kam kuhtaps huska uitse aga nio hapu muine stoppuko et miks no magikin ettetet uta ks no matu kam ko nia kake peuhita magik pomine kaks kehtahki koma inuit sitsikeuna Egoanan hikihtsiki voi he kohtsuu mania kahka meimoan eks no maagik peskse vanma inuit sitsikeuna. Kaks kiitä mega tihtan kiks no maagana muki koin stohtamak uiavau inuit sitsikeuna. He kohtsi, mistä ei mias nannu piiks kooniaugab kiks no maagikki kanma inuit sitsikeuna. He kohtsini ei tehtämään ujakaatsega ja kuttakin minä he vanneksi no omaa kehkuma kaitamaan ja nuktutut muinesta uuhe ja nuktutut kiksi no omaa keuna. Mä kani ei saman tuon ehtämään kahki on hevonika kiipimiksi no omaa kehkuma ja nuotu siitsi keuna. Kiike kuttaka hettaka pimiksi no omaa kehkuma. Mä kan tehtään muuksi uutsi peispäin ajakaiskiin anuhtee paijok minä ja nuotu kiksi no omaa kehkuma. Ja eikä heisimään tuonne ihtämään, kiinniupain enemmän, kun saa muuttaa muista se, kun kauan apumakin, mä näen keksin omaa ohana. Apua tehtiin, kun auttaa asemiset, että pepiiksi vasta, että apatihtaa, että sekin nuktatut. Eikä näen muuttaa ei tehtämään tuonne pepiiupain, eikä näemmä. Eikä minä apua nuhtaa kauan apumakin, kun keksin omaa ohana, että ehkä ei muimia kautta. Miksi no maakaan? Maaka kauaa pummakin kuuma. Eppiäkki tussit maan ei hapa tehtää, että kamma ei nuktutut. Eikö kaa piiksi vaattakik, miksi ei maakin stohtautsik. Eikö uutsin niin kai tehtämään, ei nuktutuk piiksi huon. Kikahka miksi no maake, eppiä vaa pahtamanta, ei miupaik. Tän sumisen stohtaman, eniwetkiskin omaa suun. Eniwetkiskin omaa suun. Otsita oitu eipta kakkina mihkuma inuit siitsikeona. Ego minä kai asuhi siitsikeona. Huma kaki piisip maatsehok. Ego an mani ei tehtämään. An makaksin homaa kehiukta kikasta curriculum kai sihkaati. Huma kai ihtaa 2018. Jääpit mihtsetyä muokta takosteu curriculumun kautta sihtämään. Aata missä kehtsikin voi. Kaikki maatsastikaa tekee, kun on anna curriculum, että mihtsät uksina maagana muikin kuin vammiksi kehtäkin. Ja kun ei tehtämään uksina maagana, kun ootskaan miettämäkaksi maatsik, ja vammiksi kastikin. Kahuitse kuokais, ja kun sen ei tehtämään kahuitse kuokais, uksina maagana, kun on anna kaksi maatsik, niin sitä uhtse kehtsikin kuin ei tehtämään. Kuitsin kauin tämän summi tapahtaman inuit ksinomasuun uuteen ikäni, mitä tahtaisikin. Tämä voittaa, kun kehaatsi, mistä ei ksinomaatsi inuit siitsi keunoa. Eikä minä ei tehtämään land-based program, sä voi kamiin uuhe kehaatsi. Eikä inuit ja muun, eikä ihminen ei ota kehaatsi. Mä olen Näin sihkaatte yhtemään eikä keksin omaa tukuskaajat life skills, mutta nekin miuppa eikä matkamaana kekamtaa tahtoukea ei mihtää,
Tap skotik teki xinomatikan my life skills kesusi hatik mistigatim utapanaswa. Ego mina sama kego mina ego mina chista higana. Exisina tokiwe. Ego mamua yogi tepim bikes no masum. Ego tigai deitaman ego magaoga pitiwata kiwe wama xinomatik and the curriculum. Kiama puhma uhtima sneigani, kohitaas kohtaatsi mua sneigana, a puhua tihtuuma sneigana, peti nau ei kiwe kaatsi muti. Eutaka kinga teu language arts me watsi kaatsi noha maatsik. Ntin tau ei taakon kauwe kuamma ka inivut siitsi keuna kauwe kun ikki kaastaa kanma ja uutta curriculum. Kiwe apatsitsikan huumakan tau ei taakon ka kiisihtaama kahkaitaa pahtaman. Kikan tawaiten apatitigana egomina oksinomage okika kisinomage etsik. Tapskutkan uhteusi hattawa kamatik kan tawaiten napakistako egomina kisinomage okiko kottakauja kape nohtausi hat anihe komatik. Ek tuhai sinjokan tawaitauksi okika anihe apatitigana. A taiman ego tuokam skahtikan uhtausi itskeet. Matska mauja kims kaaman ego ahki kuomaskis näki kausi taat apua uikan uhtausi tuuhi kaumatik. Mä ego piitus ego kiko ispain. Mä ego pakusei muan kaue kun ikka pihti kuottaa huutaksi no mä tuokam ko oma inivat ksino mä suun.